What's up, guys? Like I have told you before, we did this awesome program, TV program with Telia last year, and now you can see it for free from Telia TV. The link is in the description. And we had the chance to upload this first episode here. So, hope you guys enjoy. It's Finnish, but there is subtitles, so remember that. Morjes! Me ollaan Stunt Freaks Team ja tässä sarjassa me rakennellaan ja yhdistellään erinäköisiä laitteita. Ja meille pääasia on se, että niissä laitteissa on tehoa. Ja tässä ensimmäisessä jaksossa me aletaan rakentaa mopo, koska se on se, mistä tää kaikki on alun perin lähtenyt. Joo, mä muistan sen fiiliksen ja varmaan teki. Ensimmäistä kertaa pääsi ajaa mopolla. Uskomaton fiilis. Kädet tärisi loppupäivän ja yöllä ei saanut nukuttua, kun mietti vaan, että milloin sen mopon näkee uudestaan. Kyllä. Jokaisella teillä on varmaan semmoinen käsitys taruhohtoisesta Suzuki PV:stä. No me saatiin tässä Männäviikolla semmoinen itsellemme haltuun ja tämmönen siitä nyt sitten oikeastaan tuli. Jokaiselle teistä tulee varmaan jonkinnäköinen mielikuva sanoista Suzuki PV. Pitäkää se mielikuva mielessänne. Se varmaan poikkesi pikkusen tästä, mikä meillä on tällä hetkellä tässä pöydällä. Uskoa tai älkää, tässä on Suzuki PV, legendaarinen mopo. Mutta joku vähäilyinen idiootti on mennyt ja vetänyt sen täyteen oksettavia värejä ja pakkelia. Ja siitä puuttuu moottori kaiken lisäksi. Moottori me saadaan tästä Kawasakin supermotosta. Tässä on nelipuolikas kone ja vakiona se tuottaa semmoisen 60 heppaa. Mutta koska tää on ollut kilpakäytössä, tästä on otettu pikkusen enemmän ehkä pihalle. Otetaan tästä tää moottori ja siirretään se tähän meidän Suzukiin. Sen jälkeen meillä on ihan hyvä tehopainosuhde meidän PV:ssä. Let's make PV great again. Tuo valmiiksi poikki on hyvä. Puretaan tää PV nyt ihan osiin, niin ettei sitä nyt ihan hirveästi osia tarvitse ottaakaan irti, niin tää on ihan osissa. Joo. Tuleeko vanhat hyvät ajat mieleen? Tulee. Rassataan PV. Kyllä tää oli niinku parasta, mitä 15-vuotiaana tiesi. PV:ssähän oli pienin takaratas, mitä oli mahdollista laittaa, niin se oli 28 piikkinen. Vakio oli 35. Paljon kuulukin. No jos eteen sai 17 se ja taakse sen 28 ja sitten jos sulla oli 80 läppävehkeet siinä tai malossi ja kunnon kaasari ja sytket katsottu kohdalle, niin kyllä ne isot pojat väittää, että se päälle 120 meni, mutta en tiedä kyllä. Kato, täällä on Puolakin paikalla. Kato. Siinä on kemiskie. Onko tää kemiallista? Kato. Vähän hashtag jumis. Kato, kun se tulee sieltä. No ei voi lähteä hakkaamaan. Ettehän te olisi hakannut sitä. Seuraavaksi puretaan toi Kawasaki. Kyllä sillä vetää kumi palaa sillä PV. Ai ota. Mikä? Käsiä tää. Ja taas otetaan voimayksikkö pois. Noin. Nyt mä voin. Tää on vähän niin kuin semmonen kohtu tälle voimayksikölle, tää PV-runko. Siston on tulilla. Se vääntää Tää on kyllä Sistosen lempiprojekti. Nyt meillä on otettu moottori pois Kawasakista ja seuraavaksi sitten niin tehdään tälle semmonen tellinki tähän pöytään. Ja aletaan kattelee, että miten me saadaan se motti tähän kiinni. Tiesittekö, että hyvin hitsattu heppi pitää 1000 kiloa vetoa? Eihän. Kyllä. Vetään tosta kohtia. Tän saa varmaan vetää ihan täältä juuresta mäkiin.
Nyt ruvetaan vähän sommittelemaan tätä mottia puupalikoiden avulla. Nostetaan se tonne haluttuun korkeuteen, mikä aiotaan laittaa se. Ja sitten päästään jo vähän suunnittelemaan ja sommittelemaan, että minkälainen systeemi tästä nyt oikein sitten tulee. Totta, me oltais voitu tehdä vähän matalampi tästä meidän systeemistä, mutta se varmaan mitään haittaa. Moottori on nyt meillä siinä asennossa, mihinkä se jää. Se on katsottu suoraan joka suhteeseen nyt. Ja seuraavaksi laitetaan tämmöiset runkoputket tänne, mikä suojaa sitten tuota öljypohjaa. Ja saadaan tänne alkuperäisiin kiinnityskorvakkeihin laitettua paikat. Niin se on selvää hommaa tämä loppu. Siinä on Kawasakin moottori. Kestääkö Kawasakin voima? Kyllä se kestää. Koska Suzuki. Nyt mennään hiekkapuhaltaa tämmöisellä 16 € hiekkapuhallusruiskulla PV-osia. Mennään tänne pihalle. Tosi hyvä ostos kyllä. Meillä on täällä myös maalaamo. Mä voin näyttää. Tuuta tsekkaa. Täällä meillä on uskomattomat mestat, missä me voidaan maalata kaikkea. Morjes, että tulee hyvä. Pojat on saanut siellä rungon valmiiksi ja laittelee moottoria paikalle ja osat on maalattu. Ja sitten me tilattiin hirmulle ja kaikkia uusia osia. Uudet renkaat ja laakerit tonne napoihin ja alkuperäinen rappis tai lätkä ja tässä tulee ihan orkkisvehe. Tässähän on siis vielä tietysti rumpujarrut. On oikeastaan aika helppo asentaa tohon vaan ja painaa ne paikalle. No siinä. Tosta kun vetää se, niin nää laajenee ja sillä tavalla se siellä mukamas yrittää vähän jarruttaa sitä menoa. Mä näin ensimmäisenä, kun yhdellä kaverilla oli kelkassa tämmöiset teippaukset ja sen jälkeen mä oon teipannut joka ikisen kikottimen, millä mä oon ajanut. Siitä vehkestä tulee oman näköinen ja sitten sillä on siisti aja. Ai. Nää on hienot nää logot. Oh. Legendaarinen Suzuki PV-logo. Onko huiput? 80 menee miluasteella. Tässä katsellaan ketjulinjaa kohdalleen ja tarkkasilmäinen huomaa täältä, että täytyy rattaalle pieni spaceri tehdä ja tuosta himppusen verran ulospäin, mutta siinä meillä ei ole ongelmaa. Käytämme vanhaa ratasta spacerinä, sorvaamme siitä vaan hampaa pois, niin se ei vastaa sitten tähän ketjuun. Eikö ole hienon näköinen systeemi? Morjes. No niin, päästä pois. Aivan uskomaton vehje. Nyt se olisi valmis. Hemmetti, se on hieno. On se kyllä hieno. Ja meidän joka laite on välttämättä kyllä ollut ihan näin hieno oikeesti. Mä vähän ehkä varmaan niin kuin eniten sillain panostettiin ulkonäköön. Niin. Tässä ei ole edes niinku mitään patentteja. Toi yksi
Yksi jousipatentti on niinku vähän semmonen, että se ei ole niin hifi, mutta kaikki muu on kyllä tehty oikeesti niinku aika jämptisti ja orkkisosaa tilattiin. Kyllä. Kaikkia valoja, mitkä maksoi aivan jäätävästi. Mikä se olikaan kaikista kallein osa? Eikö tää ollut joku 70 tää muovinpala? Se joo, 70 €. Se Mutta niin... on se hieno. Oh, nimenomaan. No niin. No niin. Ei muuta kuin liemet tankkia menoksi. Miten sä luulet, että tää niinku oikein lähtee tuosta kiipeämään? Että oliko tää heti ympäri vai lentääkö tuolta toi takarengas vaan irti vai miten se toi 60 hevosvoimaa sitä oikein repi? Mä luulen, että tää on kyllä varmaan aikalainen apinakikku, että tää kyllä haluaa keulia aika rankasti, mutta kyllä tää varmaan vähän totuttelee, niin kyllä se siitä lähtee. Saattais olla hauska. Joo, ei sitä tiedä. Mitäs muuta te oikein silloin 15-vuotiaana oikein ajelitte näillä PV:llä? Mitä niillä oikein tehtiin? Siis yksihän oli semmonen, että aina kato yläasteella välitunnilla, niin välillä otettiin aikaa, että kuka hakee siis oikeasti ES nopeiten kaupasta. Oikeesti? Joo. Ja sehän oli ihan niinku, meikäläinenhän siinä oli yleensä aika lailla niinku vahvoilla, että No nyt kuvataan semmonen pätkä, että kuinka nopeasti voit hakea ES:n kaupasta. kuvataan. Nyt mä veikkaan, että saattaa tulla pohja-aika. No ei mennyt kauan aikaa. Siellä se on! Kyllä! Uusi ennätys. Se on varma. Vitsi, että olis kaverit ollut kateellisia silloin yläasteella. Kyllä. Sehän suorittaa kaikki haasteet. Tällä pystyy tekemään ihan mitä vaan. Kaasua kun painaa, niin aina nousee keula. Aina nousee. Kyllä kuvikin palaa! Kuvin polttohaaste ei mennyt välttämättä niin hyvin, mutta tähän tarvis... Mehän mietittiin itse asiassa niitä, että tarttisiko toi jotain pitämään rengasta paikallaan. Tähänhän tarvitsisi saada joku semmonen pedlokkivanne tai joku muu, kun tähän on lähtenyt nyt vantelta irti. Niin. On varmaan tuo sielu poikki. Mutta kyllä se aika kauan kesti. Joo, yllättävän kauan. Kyllä me ihan hyvä peli rakennettiin. Kyllä tämä on ihan niinku... Harvi kun se Antti on siellä postissa, niin se ei päässyt mukaan, mutta... Niin, jonkun sekin homma on tehtävä. Niin. Tosi hyvä peli. Oh, Kyllä. Kyllä. Kyllä siitä ainakin hienoin laite tuli, mitä mä oon vähän aikaan nähnyt. Siis hienoin mopo, ainakin mitä mulla on ikinä ollut. Kyllä tähän varmaan niin käytettiin sillä tavalla viitseliäisyyttä ja aikaa. Niin, tässä ei kyllä tehty semmosia patentteja oikeastaan, mikä on meille aika tyypillistä. Mut meillä pitäisi tulla tänne joku mopohaastaja. Suomen suurin mopo, jonne piti tulla paikalla ja samalla myös vanha. Se on Kaitsu, mitä jätkä? Enäs tässä.
Terve. Moro. No ei oo mikään ihme, että sulla vähän kesti. Kato, mä yritän päästä tuohon teidän moottoripyöräkerhoon, niin pitää yrittää pitää kortti. Mä tulin vakiolla. Mutta eikö tää ollut taitokisa? Jätkillä vähän myllyssä. Tää on aivan vakio. Joo. Me vaan vähän entisöitiin sitä. Juu, laitettiin teipit siihen ja vaihdettiin renkaat. No, kyllähän me vähän poikien kanssa vähän piilattiin ehkä pyttyäkin tosta, mutta ei sullakaan varmaan ihan vakio oo. Oon mä noin rattaat vaihtanut. Niin. Tämähän on niinku ollut aina se, että Jätkät ei ymmärrä. manki vastaan PV. Kyllä. Se on ollut niinku se ainainen kiista ja taistelu. Katsotaanko että miten nämä vehkeet lähtee viivasta? Säkin varmaan joskus ihan junnuna otitte liikennevaloista niinku viivoja vehkeillä. Niin. Rehelliset kiihat. Kyllä. Puunkaharjun nopea kytkinkahva. All right. Pelkästään tekniikka. Jätkät luottaa liikaa tehoa. Ei oo. Siinä kun lähtee, niin... Miten se oikeasti tuon tekee? En mä sit. Ei vitsi. Nyt et häviä sitä. Nyt reenaat. Joo, kyllä tää tästä. Se jää jotain nostalgiaa trippailee tonne. Miksi se paina kaasua? Mitä se haaveilee nyt? Ne uskomattomat tehot siellä PV:ssä ja se on niin nostalgia päissä. No siinä oli ehkä sit siinä kaitsu siinä kytkikaavan hommassa. Oli siinä perään. Tai se sekoitti sillä niin sistasen pää, niin se vaan miettii sitä ja pumppaa koko ajan kättää tuolla. No niin! Tule! Ala mennä! Aika hyvin se sun kytkikahva-homma lähtee. Joo! Sistonen, mitä sä jäät siinä oikein haaveille? Sulla on uskomat tehot tuolla koneessa ja... No hitto, mä vähän jäin fiilistelemään tätä PVtä, kun tähän on aivan uskomaton laite vetää tuolla. Mä arvasin, että sulle tuli vaan mopopojan muistot mieleen ja kattelit vaan tyttöjä tuolla rannalla. Mä jouduin pikkasen hölläämään, kun mä muistin, että mulla on vaan takaa jarru, niin tää oli vähän liian tiukka tää loppuhomma. Pitäisi olla kunnolla suoraan mihin lönttää. No pitäisikö meidän sitten ottaa kunnon perinteinen kiihari? Kyllä, kiihytyskisa. Katsotaan, että miten... Mä vasta lämmittelin. Niin, nyt Tupla katsotaan tai se kuitti? kytkinkahvahomma ja tehohomma. Mä huomasin semmosenkin homma, että meillähän jäi kierrosrajoitin tästä kokonaan päälle, että meillä on semmonen 1/3 kierroksia kokonaan niin kuin käyttämättä. Niin, tiedätkö sä mitä se meinaa? 60 heppaa. Tupla vai kuitti? Siinä saat vähän venytellä rannetta, että se auttaa. 60 heppaa. Paljon siinä on kokonaisuudessa? 70. Tiedättekö mitä? Jätkät bluffaa. Minä katson. Noniin. Selvä. Petoi.
hope you liked the episode. And if you want to watch the whole season, the link is in the description. Click it, create an account, enjoy. Thanks for watching. Adios. Tripäästä.